Me ollaan tänään täällä Modernisti Kodikas-blogin Kertun luona ja olemme siis nousseet omasta luolastamme tänne ihmisten ilmoille ja ensimmäistä kertaa niin meitä on pyydetty tekemään tällainen tilaustyö. Kerttu, haluaisitko kertoa, mistä on kysymys? Totta kai, tervetuloa. Ihan mahtavaa, että tulitte. Mulla on tällainen aika uusi sohvapöytä. Mä halusin marmoripöydän ja tässä on siis aito kivikansi ja nyt mulla on tullut sellainen olo, että se on väärän värinen. Ei tietenkään kivi, vaan tuo kehikko. Musta olisi kiva, että se olisi vaalea. Joo. Jopa valkoinen, koska tällä hetkellä meillä on täällä tumma sohva taustalla ja se vähän häviää ja hukkuu. Jos joku asia ei toimi, niin ensisijaisesti sitä voi vaikka ajatella, että sen fiksaisi ennemminkin kuin että sitten ostaisi uutta. No just näin. Ja se, että mä oon vähän sitä mieltä, että sellaista varsinaista designia en lähtisi hirveästi tuunaamaan, mutta tää ei mene ihan siihen kategoriaan, joten mä hyvin vapailla ja iloisilla mielillä lähden muuttamaan tämän pöydän ulkonäköä. Okei, me otetaan haaste vastaan ja katsotaan sitten, mitä me siitä saadaan aikaiseksi. Painava. Yes. Sormia. Noniin. Kansi paikoillaan. Jalka maalattuna. Miltä se näyttää, Kerttu? No näyttää tosi hyvältä. Raikastui kyllä kummasti ilme ja mun mielestä toi valkoinen jalka ja toi vaalea marmori sopii kyllä ihan vallan mainiosti yhteen. Tässä on aika hauska, kun tässä menee tää marmorille ominainen tällainen raidoitus, niin tää itse asiassa nyt osuu sit just kyllä olemaan saman värinen. Ja kauniisti sopii niinku taulun ja seinän ja tähän kokonaisuuteen noin sävyt. Että Lundian lamppukin näyttää tuolla oikein hyvälle tuolla nurkassa. Että kyllä. Siitä tuli nyt sitten tämän näköinen ja toivottavasti asiakas on tyytyväinen. Todellakin lämmin kiitos teidän tiimille tästä hienosta työstä. Tässä oikeastaan voi sanoa, että suurin kiitos menee tuolle kameran takana olevalle Charlille, koska Charlie on hyvinkin suurella pieteetillä tämän pöydän jalan maalannut.